Moikka, tänään on. Tässä on meidän hieno talomme. Me päätettiin, että me ei ehkä tehdä yläkertaa siihen. Miten niin? Sinä päätit sen. No. Me päätimme sen. Joo, me päätimme. Niin. Kyllä me. Kuolepossu. No ei tässä maailmassa kaivata. Minä lennän minun hienon talooni. Tehdään joku ihan sairaan iso talo. Ei, minä lennän minun hienon. Tuolla on minun smaragdi-talo, mutta täällä on minun hienompi taloni. Täällä näin, tuolla se näkyy. No toi on jo kartano. No, tämä toi. on linna. Tuossa on mun kartano. Sitten täällä on tämmöinen linna, tämmöinen aika hieno linna. Se on kyllä todella hieno. Minä en tehnyt mitään. Tässä on jotain lyykkyjä. Täälläkin on lyykky. Entä jos sinä kaivat alaspäin niin paljon kuin kuolet? En mä kuole koskaan, jos mä kaivaisin alaspäin. Ai et, kokeillaan. Kokeillaan. Mä joudun johonkin kaivokseen varmaan. Mitä käy? Ja tässä kestää vähän aikaa. Nyt muuttuu, ei muuttunutkaan. Käy näin. Hupsista, no siitä kuolin. Kuolit! Minä kuolin. Nyt minä ilmestyin minun talon sisälle. Tämä on vähän randomi talo. Täällä on minun areenani, joka on vähän tuhoutunut, koska minä olen tehnyt siellä fightteja aika paljon. Minun isoveli rakensi tämän, eli tuo meidän äänimiehemme, joka ei ole tehnyt yhtään ääniä. Tämä on vähän tuhoutunut. Me voidaan häipyä täältä. Minä näytän minun hienon taloni. Tuolla on hieno kartano. Täälläkin, mutta ensin minä näytän tämän kartanon. Ton sä oot tehnyt. Minä? Ai ton sä oot tehnyt. No, tää mun isoveli teki. Tää on mun isovelen kartano. Ton mä oon. Toi on hieno. Miksi me tehtiin joku miniskilitalo, jos me voidaan tehdä tuollainen joku ihan sairaan hieno? Tässä kestää vähän Mikä toi kauan. vuori on? Onko senkin sun isoveli tehnyt? Mikä vuori? Se vuori siellä käännä oikealle. Minä murtauduin minun isoveljen taloon. Nyt sä tuhoat sen. Minä sitä tuhoan. Siellä on joku vuori. Siellä niin oikealla. Ai, Siinä on vuori. Ei, se on ihan syntynyt tänne. Mutta siinä on sinun talosi. Tässä on minun kotoisa talo. Tässä on aika hieno taulu. En tiedä mistä se on tullut. Täälläkin on hienoja tauluja. Täällä on minun piilopaikkani, jos kukaan on huomannut koskaan. Täällä on minun bunkkerini. Täällä minä aina suojaudun. Nyt vois lopettaa tän jo kohta. No minä näytän ensin tämän talon sisällä. Tonne alas pääsee. Täällä on yksi kerros. Täällä on tämmöinen. Sitten tässä on tämmöinen. Tuossa on semmoinen. Tästä voi katsoa ja tehdä itsemurhan. Noin. No niin, nyt tää saa loppuu. No, Oot sä tehnyt jo? Eiku, oot sä jo näyttänyt tän? En. No Sitten täällä on vielä yläkerta. Täällä on minun vinttini. Ei kun siis täällä on minun vinttini. Nyt minä en pääse sinne. Näin nyt.
sua kiinni ja nyt olen vintillä. Tästä pääsee alas hyppäämään, jos haluaa kuolla. Moikka! Moikka!